Kuvittele, että on tavallinen päivä ja kävelet kadulla. Mutta yhtäkkiä, täysin varoittamatta, joku heittää kasvoillesi nestettä. Tämä neste polttaa kasvojasi ja sinusta tuntuu, että kasvosi sulaisivat. Ne tosiaan sulavat, sillä olet joutunut julman väkivaltarikoksen uhriksi. Aine, jota heitettiin kasvoillesi, oli happoa. Valitettavasti tämä tilanne on joillekin ihmisille täysin todellinen. Videon lopussa kerron pari true crime-tarinaa happoiskujen selviytyjistä, mutta sitä ennen pitää käydä läpi, mitä happoiskut oikein ovat. Ne ovat julmia väkivaltarikoksia, joissa hyökkääjä heittää happoa uhrin keholle, yleensä kasvoille. Happoiskun tarkoitus ei useimmissa tapauksissa ole tappaa uhria, vaan sen sijaan arpeuttaa hänen kasvonsa pysyvästi. Ja useimmat uhrit selviävätkin hengissä happoiskusta, mutta jotkut edes toivovat, että olisivat kuolleet, sillä hapon aiheuttavat vammat ovat pahoja. Uhrien kasvot voivat sulaa niin pahasti, etteivät edes heidän omat perheenjäsenensä tunnista heitä. Ja järkytys on suuri, kun katsoo itseään peilistä ensimmäistä kertaa happoiskun jälkeen. Happo aiheuttaa kemikaalisia palovammoja ja rakkuloita. Se myös tuhoaa ihokudoksen, usein paljastaen lihan alla olevat luut, ja joissain tapauksissa se jopa sulattaa luita. Ihon ja sen alla olevan lihan lisäksi happo voi sulattaa myös silmäluomet, korvanruston, nenän ja huulet. Hapon päätyminen silmiin tai silmäluomien palaminen ja epämuodostuminen niin, että silmät kuivuvat, voivat johtaa sokeuteen. Myös kuuloaisti on vaarassa, jos happoa päätyy korviin. Syöminen ja puhuminen vaikeutuu ja polttava kipu voi kestää vielä kauan iskunkin jälkeen. Ja ihan kun tässä olisi vielä tarpeeksi, niin hapon aiheuttamien fyysisten ongelmien, leikkauksien, ihonsiirtojen ja sairaalassaolon lisäksi uhrit joutuvat valitettavan usein yhteiskunnan halveksumiksi. Happoiskujen uhrien on vaikea saada töitä, sillä kovin moni ei halua palkata heitä heidän ulkonäkönsä takia. Heille jopa tavalliset askareet, kuten kaupassa käynti tai bussilla matkustaminen, saattaa aiheuttaa piinaavaa ahdistusta, kun kaikki tuntemattomat ihmiset tuijottavat heitä. Happoiskuihin liitetty sosiaalinen stigma on valtava, ja etenkin naisia, jotka ovat joutuneet uhreiksi, syyllistetään usein tekijän sijaan. Jotkut ihmiset olettavat uhrin tehneen jotain pahaa ansaitakseen happoiskun. Mutta ehkä kaikkein kamalinta on, että uhrit saattavat tulla jopa oman perheensä hylkäämiksi. Happoisku voi siis viedä ihmiseltä paljon, ja se on julma epäinhimillinen rikos, jonka uhriksi maailmanlaajuisesti joutuvat etenkin naiset. Varsinkin Etelä-Aasian maissa, joissa happoiskuja tapahtuu paljon, kuten Intiassa, Pakistanissa ja Bangladesissa, uhrit ovat useimmin naisia. Happoiskut ovat yleisiä myös Lähi-idässä, Saharan eteläpuolisessa Afrikassa ja Iso-Britanniassa. Iso-Britanniaa lukuun ottamatta happoiskuja tapahtuu harvoin läntisellä pallonpuoliskolla. Iso-Britanniassa happoiskuja oli etenkin Lontoossa vuonna 2017. Onneksi viime vuosien aikana ne ovat vähentyneet siellä, mutta valitettavasti happoiskuja tapahtuu edelleen maailmalla. Maailmanlaajuisesti noin 80% uhreista ovat naisia ja tyttöjä. No, mistä tämä johtuu? Tai miksi kukaan ylipäätään heittäisi happoa kenenkään päälle? Yleisimpiä syitä naisiin ja tyttöihin kohdistuviin happoiskuihin ovat avioliitosta, kosinnasta, romanttisesta suhteesta tai seksistä kieltäytyminen. Happoa heitettäessä tähdätään yleensä tarkoituksella naisen tai tytön kasvoihin, sillä etenkin Lähi-idässä ja Etelä-Aasiassa naisen kasvot nähdään pyhinä. Turmeltuneet kasvot ovat uhrille julkisen häpeän merkki, joka vaikeuttaa hänen naimisiin menoa, lasten saamista, työllistymistä ja ylipäätään koko elämää. Hyökkäjät tietävät, miten paljon harmia iskut aiheuttavat uhreille. He tietävät, että uhrit tulevat yhteiskunnan halveksumiksi ja joskus jopa oman perheensä hylkäämiksi. Ja useimmiten he haluavat juuri tätä. Ellei minä saa häntä, niin ei saa kukaan muukaan. Tämä lause kuvaa hyvin
näiden torjuttujen miesten ajatusmaailmaa. Tosin kaikissa tapauksissa hyökkäyksen takana ei ole torjuttu mies. Hyökkäjä saattaa olla torjutun miehen sijaan joku, kenet hän on palkannut. Tai sitten iskun takana ei ole mies lainkaan. On myös tapauksia, joissa nainen on hyökkäjä. Kuten Naomi Onin tapaus, jossa hänen ystävänsä heitti happoa hänen kasvoilleen. Nyt on aika kertoa teille muutama happoiskujen uhrien tarina. Niitä on ikävä kyllä lukuisia. Bangladesilaisen Action Aid-järjestön mukaan pelkästään yhden vuoden aikana tapahtuu noin 1500 happoiskua ympäri maailmaa. Jo aiemmin tällä videolla mainittu Naomi Oni joutui happoiskun uhriksi vuonna 2012, kun hän oli 20-vuotias. Kohtalokkaana päivänä 29. joulukuuta vuonna 2012 Naomi oli matkalla töistä kotiin. Hän oli juuri astunut bussista pois pysäkille, josta kävelisi lyhyen matkan kotiin, kun mustaan asuun pukeutunut nainen lähti seuraamaan häntä. Naisella oli myös niqab-päähine, josta näkyi ainoastaan silmät. Mä en todellakaan tiedä, miten tämä niqab pitäisi lausua, joten sori, jos lausuin väärin. Mutta niin, jatketaan. Eli Naomi oli puhumassa puhelua samalla, kun hän käveli, eikä huomannut naista aluksi. Kuitenkin hän kääntyi katsomaan taakseen ja silloin huomasi tämän kylmäävän tuijotuksen. Sitten se tapahtui. Nainen heitti happoa hänen päälleen. Naomista tuntui kuin polttava happo söisi hänen ihoaan. Hän kiljui, minkä keuhkoistaan pystyi. Naomi haistoi kemikaalisen hajun ja tajuttuaan, mitä hänen päälleen oli heitetty. Hän juoksi nopeammin kuin koskaan aiemmin kohti kotiaan. Hän täntynyt Naomi luuli hyökkääjän yrittäneen tappaa hänet. Kun Naomi pääsi kotiovelleen, hän koputti kuuluvasti samalla kiljuen ja huutaen. Happoa, happoa, se polttaa. Minusta tulee höyryä. Naomin äiti tuli avaamaan oven ja Naomin kummitäti tuli välittömästi auttamaan häntä. He menivät yläkerran kylpyhuoneeseen, jossa huuhtelivat Naomin. Naomin kummitäti huomasi Naomin farkkujen hajoavan käsiin. Happoa oli kaikkialla. Sitä oli osunut Naomin kasvojen lisäksi hänen kaulaan, käsiin ja jalkoihin. Naomin täti soitti ambulanssin paikalle saatuaan Naomin huuhdeltua. On todella tärkeää huuhdella hapon sulattamat alueet kylmällä vedellä. Toinen tärkeä asia, mitä pitää tehdä joutuessaan happoiskun uhriksi, on riisua vaatteet, joilla on mennyt happoa. Kuitenkaan paitaa ei kannata riisua, niin että ottaa sen pään ylitse pois, koska happoa saattaisi mennä kasvoille lisää. Paljon turvallisempaa onkin leikata vaatteet pois uhrin päältä. Sairaalassa todettiin, että Naomin kemikaaliset palovammat olivat pahoja ja että hän tulisi tarvitsemaan leikkauksia ja ihonsiirtoja. Naomissa tuntui siltä, että hänen naamansa olisi 10 kertaa suurempi kuin aiemmin ja hänen silmänsä olivat turvonneet. Naomin silmistä tuli keltaista rähmää, joka poltti häntä. Sitä oli paljon silmissä ja Naomin silmät täytyi pestä. Naomi muistaa, miten tuskallista oli, kun he pitivät hänen silmiään auki samalla kun pesivät niitä. Silloin Naomi olisi halunnut räpäyttää silmiään, koska ne olivat täynnä vettä. Mutta hän ei halunnut menettää näkökykyään, joten silmät oli pakko pitää auki. Naomille tehtiin 2 suurta ihonsiirtoleikkausta. Naomin toisesta reidestä siirrettiin ihoa hänen toiseen reiteen, käteen ja lähes puolille hänen kasvoistaan. Naomi oli myös menettänyt silmäluomensa, joten kirurgin täytyi ottaa ihoa hänen korviensa takaa tehdäkseen uudet silmäluomet. Kun hyökkäyksestä oli kulunut viikko, Naomi oli yhä sairaalassa ja täysin tietämättömänä, kuka teki tämän hänelle. Vastoin lääkäreiden odotuksia, Naomin näkökyky alkoi parantua. Hän ei sokeutunut, mutta nyt hän kykeni näkemään kasvonsa jälleen peilistä. Naomi ei tunnistanut omia kasvojaan, hän oli järkyttynyt. Naomi ajatteli, että
Nyt kukaan ei halua naimisiin kanssani ikinä. Se on kuin kuolema. Vanha Naomi oli hauska, muotitietoinen ja nauravainen ihminen, joka on nyt mennyttä. En koskaan sulaudu muiden naisten joukkoon tai voi elää normaalia elämää. Olen monesti vaan ajatellut oman elämäni lopettamista, Naomi sanoi. Mutta sitten hän ajatteli kaikkia läheisiään, joille ei voisi tehdä sitä. Poliisi tuli sairaalaan kyselemään Naomilta, tiesikö hän, kuka voisi olla hyökkäyksen takana. Iskujen takana on usein joku, joka kuuluu uhrin lähipiiriin, mutta Naomi ei uskonut, että kukaan hänen läheinen voisi tehdä jotain näin kamalaa. Kyselivät myös, että oliko Naomi ollut jossain jengissä. He jopa tutkivat Naomin läppärin ja epäilivät, olisiko tämä voinut kaataa itse happoa päälleen. He epäilivät näin, koska Naomin läppärillä oli haettu juttuja Katie Piperista, joka on myös happoiskun uhri, ja silmäleikkauksista. Mutta hei, oikeasti, kuka hemmetti kaataa happoa itsensä päälle? Ei tossa ole mitään järkeä. Ja Naomin läheisetkin sanoivat, että ei Naomi ole todellakaan sellainen ihminen, joka tekisi jotain tollasta, ja että he ei muutenkaan tiedä yhtään ihmistä, joka oikeasti olisi niin hullu, että tekisi mitään tällaista itselleen. Viimeinkin poliisi kysyi, että oliko kukaan uhkailut Naomia. Naomi tajusi, että häntä tosiaan oltiin uhkailtu. Hänen ystävänsä Mary oli uhannut heittää happoa Naomin kasvoille, ja nyt niin oli käynyt. Aluksi Naomi ajatteli hyökkäjän olevan satunnainen hullu, ja tämäkin oli jo vaikea hyväksyä, mutta vielä pahempaa oli, että ystävä teki sen. Oikeudessa Mary väitti Naomin itse heittäneen happoa päälleen, koska halusi huomiota ja kuuluisuutta, mutta lopulta tämä myönsi syyllisyytensä. Mary todettiin syylliseksi ja hän sai 12 vuoden vankilatuomion. Naomi oli 12-vuotias, kun hän ystävystyi Mary Conwayn kanssa. Heidän ystävyytensä oli monimutkaista ja toksista. Joskus Mary haukkui Naomia ja sanoi tälle kamalia asioita. Kun tytöt olivat teinejä, Märin vanhemmat olivat aika ankaria, eivätkä antaneet hänen aina mennä ulos, joten Naomi hengaili myös muiden kavereiden kanssa. 18-vuotiaana he opiskelivat eri paikoissa ja tyttöjen yhteydenpito väheni. Tuolloin Naomilla oli poikaystävä. Suhde oli vasta aluillaan, eikä Märi tiennyt siitä paljoa, mutta hän lähetti Naomin poikakaverille viestejä, jossa puhui ilkeitä asioita Naomista. Kun Naomi sai tietää tästä, hän meni selvittämään asioita viestimällä Märin kanssa, mutta keskustelu meni pian riitelyksi. Sitten kului noin vuosi, jolloin tytöt eivät olleet missään tekemisissä toistensa kanssa. Kuitenkin eräänä päivänä Märi soitti Naomille. Naomi ei ollut enää vihainen, hänellä oli jo uusi poikaystävä ja hän oli mennyt eteenpäin. Samaa ei kuitenkaan voinut sanoa Märistä. Hän oli vihainen, sillä Naomi oli katkaissut välit ja kerrankin antanut takaisin samalla mitalla. Tuolloin Märi sanoi olevansa niin vihainen, että voisi heittää happoa Naomin kasvoille. Naomi vastasi tähän, ettei Märi voisi tehdä sitä, koska siitäytyisi vankilaan, jolloin Märi vaan sanoi vitsailevansa. Puhelun lopussa tytöt sopivat välinsä ja olivat jälleen ystäviä. Tai no, ainakin Naomi uskoi niin. Iskun jälkeen helmikuussa, kun Naomilla oli hänen 21-vuotisjuhlansa, eikä kukaan vielä siinä vaiheessa epäillyt Märyjä tekijäksi. Hän tuli Naomin juhliin täysin tietoisena siitä, mitä oli tehnyt. Märi esitti surullista Naomin puolesta ja itki juhlissa, jolloin Naomi lohdutti häntä taputtamalla Märin selkään ja sanomalla: "Älä huolehdi, minä tulen olemaan ok. Älä itke, ei tarvitse itkeä." Kaiken jälkeen Naomi yrittää silti pysyä positiivisena. Hän on kertonut tarinaansa monissa haastatteluissa ja videoissa. Naomi haluaa jakaa tarinaansa siitä, miten selviytyi happoiskusta. Hän haluaa, että myös muut selviytyjät uskaltaisivat jakaa tarinaansa, ja Naomi tykkää kuunnella myös muiden selviytyjien tarinoita. Naomi on joutunut elämään päivä kerrallaan ja kohtaamaan tilanteita, joissa julkisilla paikoilla ihmiset pilkkaavat häntä. Mutta siitäkin huolimatta Naomi yrittää mennä elämässä eteenpäin. Hän on antanut Märille anteeksi. Ei voi muuta kuin ihailla. Kaiken sen jälkeen
mitä Mary on tehnyt hänelle. Esittänyt surevaa ystävää juhlissa ja oikeudessa aluksi väittänyt naamin kaatalen happoa itsensä päälle. Vaikka oli ilmiselvää, hänen olen syyllinen. On valvontakamerakuvia ja videoita, jossa niqabiin pukeutunut nainen seuraa naamia ennen hyökkäystä. Ja tuolla naisella on mukana samanlainen laukku, jolla sen myös Mary omisti. Lisäksi nainen käveli samalla tavalla kuin Mary, jolla oli omanlaatuinen kävelytyyli. Hän ikään kuin laittoi kaiken painon toiselle jalalle ja siksi hänen kävelynsä tunnisti helposti. Naomi kertoo, että hän tosiaan luuli Maryn olleen hänen ystävänsä, mutta todellisuudessa Mary olikin iso pelkuri. Naomi sanoi, ettei Mary ansaitsisi anteeksiantoa, mutta hän antaa anteeksi, koska hänen moraalinsa on antaa anteeksi ja mennä eteenpäin. Seuraavaksi mennään vuoteen 2014, silloin 17-vuotias Intiassa Mumbaissa asuva Reshma oli siskonsa kanssa matkalla kouluun tekemään koetta. Reshman lanko, eli hänen siskonsa aviomies, saapui paikalle happoa sisältävän lasin kanssa. Kun Reshman sisko näki tämän, hän käski Reshman juosta. Reshma lähtikin juoksemaan pakoon, mutta sitten toinen mies, joka ajoi moottoripyörällä, nappasi Reshman hiuksista ja kaatoi tämän maahan. Sitten Reshman lanko heitti happoa tämän kasvoille. Happoiskun ei ollut tarkoitus kohdistua Reshmaan, vaan tämän isosiskoon. Mutta koska tytöillä oli ollut hunnut päässään, ei lanko ollut tunnistanut Reshmaa, vaan oli olettanut hunnun takana olevan tämän sisko. Reshma kertoi ihmisten säälivän häntä, sillä hänen ei olisi pitänyt joutua kärsimään, kun hänen siskonsa olisi pitänyt olla iskun oikea kohde. Vaikka se olisi tapahtunutkin siskolleni, olisin silti kokenut siitä samaa tuskaa. Se ei olisi muuttanut mitään, Reshma kertoi. Isku jätti Reshman kasvoille sekä kaulalle arpia, ja hän menetti myös toisen silmänsä. Kun Reshma näki kasvonsa iskun jälkeen, hänestä tuntui hirvittävältä. Hän ajatteli kasvojensa olevan pilalla. Miten voin enää elää tämän jälkeen, hän mietti. Kasvojen näkemisen jälkeen häntä masensi. Hän eristi itsensä ulkopuolisesta maailmasta ja harkitsi jopa itsemurhaa. Mutta onneksi pian Reshma alkoi voimaan paremmin, tavattuaan Ria Sharman, Make Love, Not Scars -järjestön perustajan. Ja oikeasti anteeksi tämä mun lausuminen. Mä pahoittelen sitä melkein joka videossa, mutta mä en tosiaan osaa lausua ihmisten tai paikkojen tai tämmöisten järjestöjen tai oikein mitään erikielisiä nimiä. Joten sori vielä kerran siitä. Mutta nyt mennään eteenpäin. Ria auttoi Reshmaa pääsemään yli masentuneisuudesta ja taistelemaan oikeuden puolesta. Hän myös perusti joukkorahoituskampanjan, jossa keräsi rahaa Reshman oikeus- ja sairaalakuluihin. Reshma lakkasi peittelemästä kasvojaan julkisesti ja hän alkoi kampanjoimaan hapon myyntiä vastaan. Reshma haluaa, että hapon myynti lopetetaan, ettei kenenkään enää tarvitse joutua selviytymään happoiskusta. Reshma ei tykkää käyttää itsestään tai muista happoiskun kokeneista sanaa uhri. Hän näkee heidät selviytyjinä. Ennen iskua Reshma tykkäsi meikata, mutta iskun jälkeen hänen mielenkiintonsa hiipui. Reshma kertoi haastattelussa ajatellensa silloin, mitä järkeä on meikata haavoittunutta naamaa. Mutta sitten Reshma päätti, ettei välitä, mitä muut ajattelevat hänen ulkonäöstään. Hänen suosituimmallaan 2,1 miljoonaa katselukertaa saaneella meikkivideollaan Beauty Tips by Reshma kannustaa muita happoiskun kokeneita kehopositiivisuuteen ja kyseenalaistamaan yhteiskunnan määritelmät kauneudesta. Videon lopussa Reshma kertoo, että hapon ostaminen tavallisesta kaupasta Intiassa on yhtä helppoa kuin huulipunan ostaminen. Tämän videon voi katsoa YouTubesta Make Love Not Scars -järjestön kanavalta. Mäkin linkkaan sen tänne videon kuvaukseen ja menkää ihmeessä katsomaan tää video, jos kiinnostaa. Mä tosiaan linkkaan tänne myös näitä Reshman ja Naomin haasteluvideoita. Reshma oli myös kirjoittanut kirjan elämästään ja hän osallistui haastatteluihin,
jossa kertoi haluamansa näyttää hyökkääjälleen, että hän voi elää täyttää elämää iskunkin jälkeen. Vuonna 2016 19-vuotias Reshma pääsi jopa kävelemään catwalkille New Yorkin Fashion Weekillä. Hän kertoi menneensä sinne inspiroidakseen muita happoiskun kokeneita jatkamaan elämää. Miksi me emme saisi nauttia elämästä? Se, mitä tapahtui meille, ei ole vikamme. Emme tehneet mitään väärää ja meillä on oikeus mennä eteenpäin elämässä, Reshma sanoi illalla ennen esityksen alkua. Reshmasta on tullut kasvo Make Love Not Scars-järjestölle. Hän on tunnettu Intiassa ja ympäri maailmaa sukupuoleen perustuvien rikosten vastustamisesta ja hashtag End ASIC Sales liikkeen puolustamisesta. Eli tässä oli tällainen video happoiskuista tästä aiheesta. On niin paljon enemmän true crime-tarinoita, tästä on niin paljon enemmän näitä rikostapauksia, joita mä voisin lukea. Mutta ne kaikki ei valitettavasti mahdu tälle videolle. Kommentoikaa, että haluaisitteko, että mä tekisin videon vaikka tästä Katie Piperista, jonka mä mainitsin aiemmin, tai muista happoiskujen selviytyjistä. Joka tapauksessa toivottavasti tykkäsit tästä videosta ja hyvää juhannusta kaikille. Mulla ei ole hetken tullut videota. Mä oon viettänyt kesälomaa ja kuten näkyy taustasta, mä oon päässyt kotiin. Joo. Tosiaan tilatkaa kanava, tykätkää videosta ja kommentoikaa, jos te haluatte toisen osan tällaisesta videosta. Ja menkää ihmeessä, jos aihe kiinnostaa ja te osaatte englantia, niin katsomaan nämä mun linkkaamat videot, tämän videon, missä tämän Reshman meikkivideon ja näitä haastatteluvideoita. Mutta sen pidemmittä puheitta, heippa!